Varmasti merkittävin syy tämän kirjan kirjoittamiselle on siinä, että kukaan muu ei ole toimeen ryhtynyt. Olen halunnut omalta osaltani edesauttaa suomalaista ratsuhevoskasvatusta ja varmistaa, että oleellinen tieto siirtyy seuraaville sukupolville. Uudessa suomalaisen lämminveriratsun Matka huipulle -kirjassa on tallennettuna 230 sivua ja 140 valokuvaa jalostus- ja urheiluhistoriaa 1800-luvulta aina tähän päivään saakka. Kansakunnan muisti on korkeintaan 2 sukupolven mittainen ja nykyään digiaikana sitä lyhyempi. Tärkeää tietoa hyvin helposti katoaa, ja tämän olen minäkin huomannut tätä kirjaa tehdessäni. Kirjassa painotetaan Suomessa syntyneiden lämminverihevosten kilpailusuorituksia, koska urheiluhan on se päämäärä, minkä takia etupäässä kasvatustakin tehdään. Professori Kiira Zydlundin sanoja lainatakseni: hyvä hevonen menestyy ja menee kaupaksi riippumatta siitä, missä maassa se on syntynyt ja missä kantakirjassa se on. Kaius Aminoff haastattelussaan arvioi, että vain 2% syntyvistä hevosista on huippuhevosia. Tällä kaavalla sekä ottaen huomioon Suomessa syntyneiden varsojen lukumäärän voidaan todeta, että Suomessa syntyy keskimäärin 0,6 huippuhevosta vuodessa. Tämä kirja on ollut tekeillä pitkään ja nyt minulla on ilo ilmoittaa, että se tulee painosta ennen Finderbyä, jossa tulemme julkistamaan sen ja jakamaan sitä parhaille suomalaisille hevosille, niiden kasvattajille, omistajille ja ratsastajille. Pyydän nyt sinua, suomalaisen lämminveriratsun ystävä, jakamaan tätä videota edelleen ja liittymään kirjaa varten perustettuun Facebook-ryhmään. Ryhmään liittyneiden ja videota jakaneiden kesken tulen jakamaan juhannukseen mennessä 5 pulloa aitoa champagnea.